Noniin. Ei se mitään. Minäpä soitan Masalle ja minä pallaan sulle vielä tänne. Loistavaa. Hyvä. Kiitos. Noniin. Moi. On se helppoa, kun se osaa. Erittäin paljon tervetuloa seuraamaan meikäläisen työpäivää. Eli tosiaan tässä Osuma Oulun toimipisteellä myyjänä Sumiloffi Jani ja lähdetään katsomaan, mitä minun työpäivä pitää sisällä. Ja tuossa just aamulla itse asiassa Tommin kanssa puhuttiin, kun ensimmäinen tilaus tuli pikkusen jälkeen 7. Ja tälle päivää tarvii työntekijää ja heti aamulle. Ja oltiin Tommin kanssa vähän jopa pettyneitä omaa itsemme, kun taas mennä 13 minuuttia, että saatiin 2 työntekijää. Että en tiedä, jotakin pitää muuttaa tässä meidän tekemisessä, kun ollaan noin hittaita reagoimaan. Tämmöstä tämä on. Ei sille oikein aina voi mitään. Ei mitään. Kerkeäkö nää sinne syömään? Käydäänkö me kärppälupilla vai saat itse päättää? Minä annan asiakkaan päättää. En minä nuo isoja päätöksiä pysty tekemään tämän syöntipaikan puolesta. Ne on kyllä. Silloin viime kerrallakin päätin ja sinä alkoit siinä vähän irvistelleen. Osuma on rekrytointialan asiantuntija ja me hommataan hakijoille töitä ja yrityksille osaajia. Terve, mulle piti olla teepaitoja ja oli valmiinakin vielä. Kyllä. Loistavaa. Kiitoksia jälleen kerran. Kiitos. Tuossa on pitkähihainen ja tuossa on teepaita. Sori, noita ei saa jakaa. Aha. Ei saa katsotaan sitten viikonloppuna. Läpäkuvat tänne. Hoksasin muuten, kun sanoin sitä kärppäklubista, niin sehän on kiinni jo. Ne on kesälomille. Ollut pitkään jo. Kärpät on ollut pitkään, mutta ne työntekijät ei ole niin pitkään, mitkä sillä on ruokaa tarjonnut. Mä tulin työmaalla käymään tuomaan jätkille kampetta, niin mäpä soitan kohta, niin keksitään se lounastelupaikka. Arvopa muistinko pitkä hihasta, mutta siinä on 2 lyhyt hihasta. No en minä tarvinnut. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hei, sattuisiko sulla löytymään kirvesmiestä tai rakennusmiestä, joka osaa vähän viimeistelyhommia ja vähän kattopoolauksia? Milloin nää tarvitset semmos? Heti tietenkin. No, en ihan heti. Loppuviikolla tai ensi viikon alkupuolella. Joo. Sehän mulla niinku ajatuksena on, niinku, huomannut nyt, että mä puhelin soi kohtuu lakkaamatta tällään kesäaikaan, niin ajatuksena se, että just nuo hiljaiset ajat käytetään siihen aktiiviseen asiakaskontaktointiin, että niille soitellaan ja käydään syömässä ja kartoitetaan jo niitä tarpeita tänne tulevalle kesälle, missä ne tarpeet yleensä on piikissään, niin sitten tämä on vain tämmöistä reagointia ja myymistä tietenkin, että missä me ollaan sitten Osumalla parhaita. Ja Ouluhan on ihan mahtava kaupunki. Täällä muun muassa majailee puolen Suomen joukkue, Oulun Kärpät. Eihän taas kaunis kesäkaupunki ja kyllä täällä talvellakin tekemistä keksii. Ja Osumahan on tietenkin valtakunnallinen yritys, että ei nyt vaikka Oulu paras paikka onkin, niin ei pelkästään toimita täällä, vaan on Jyväskylää, Tamperetta, Kuopio, Iisalmea. Oikeastaan ihan minne vaan haluatte, niin Osuma toimittaa. No niin, moro. Lähdetäänpä syömään. Ja kauanko sulla nyt oli siinä pauttieralla tarve, kun mulla olisi sille heti jatkuakin sen jälkeen? 2-3 päivää. No niin, sitten se menee. Joo. Just Olisipa hyvin. hyvä homma, jos se onnistuu. Jaa, sinä veit Oltsalle vähän tykötarpeet. Joo. Innokkaastihan tuo touhua menemään siellä. Niin onhan sillä nyt ollut sitä hommaakin ihan mukavasti. On. Joo. Tämä sille sanookin, että tämä kesäkuun loppuun aika napakastikin on sitä touhua siinä. Nyt on asiakas syötetty hyväksi ja sittenhän meillä on tietenkin tapana aina, että ne vielä juotetaankin hyväksi. Niin me käytiin hakkeen tämmöstä, tämä on kuopiolaisesta panimosta, kuopiolainen niin kuin Osumakin lähtöjään, niin tämmöstä pikku kesäjuomaa asiakkaille, niin tietävät sitten jatkossakin, mistä tilaa työntekijä. Sieltähän se jo tulleekin. No niin, nyt on kiitoksena tästä alkaneesta vuodesta ja toivottavasti myös jatkuvasta, niin siinä on vähän virvoketta kuuman kesän päivän se tuossa on sponsorilippis. Onpa huomaamatta. Ei huomaa yhtään. Sitten, kato. Ai. Nyt on kuule nopea. Viimeisen päälle. Ne menee suojalla sinne. Ne menee kuule viimeisen päälle. Oi. Ei että on nopean näköinen äijä. Mutta noita lähteä nautit työaikaa. Joo, ei. Elikkä nyt on saatu asiakas mehusteltua tyytyväiseksi ja siellä Tommi haastatteleekin jo seuraavia tulevia osumalaisia ja minä rupean nyt tästä seuraavaksi
vettäytymään omaan toimistoon ja tämän päivän aikana tulleita tilauksia täyttämään sitten tekijöillä. Se on sen verran tylsää. Nyt te olette nähnyt kaiken hauskan tästä ja nyt ruvetaan tekemään sitä kovaa duunia. Ja kiitoksia kun vierailitte Oulussa ja tervetuloa käymään myös useamminkin.